tarpeeksi niin jätkää. Miten te oikein tapasitte äitin kanssa? Niin kuin oikeassa elämässä. Te? Ei mä mennytkään uimaan. Onks koskaan miettinyt? Me tutuisi pitää joku suuri salaisuus sisällä. Kuolemaa. Mä aloitin kirjoittaa sitä. Pääsit oikeesti pääset lähtemään. Eikö se ollut Luukkasenor? Koska aiot kertoa sanoa. Jaaha, Suomen luonto näkeekin tässä oikein arvotavaraa. Hyi helvetti, Hessu. Artsi, sitä autoa ei saisi oikein siihen jättää, kun sä et ottaa bensaa. Mä jotenkin huolissani isästä. Puhu siitä niin kuin se olisi totta. Okei, jos se on totta. Onks toi tarttu? Meinaat sä, että mä ne omasta päästäni keksin? Isä, sä oot kirjailija. Et oo tosissas. Mä pyhin sammaleensa. Mä en tiedä, voiko. Huomasitteks? Me kolme ollaan ihan ilmaa. Esko, tiesiks sä tästä koko ajan? Et sä koskaan kysy. No tiesit sä sitten heti sillä tokalla kerralla, että toi on se. Kyllä, mä sen tiesin. Mä rakastuin ihan päätä pahkaa. En vaan näyttänyt sitä. Sana.